Afganistanissa, Kosovossa ja Irakissa ovat olleet menestyksellisiä. Naton suurlähetystöihin Kabulissa, Belgradissa ja Bagdadissa sataa kukkia ja korusähkeitä. Rauhanoperaatiomme turvaavat kansoja, joilla ei ole kaapelitelevisioita. Ne turvaavat lukutaidottomia, jotka eivät tunne demokratiaa ja sen siunausta. Ne turvaavat vapaan kaupan maanteillä, ilmassa, merellä ja avaruudessa. Maailmanlaajuinen siviilejä uhkaava terrorismi on mennyt viime päivinä liian pitkälle. Kukaan ei ole enää kotona turvassa, ei vaikka vakuuttaisi autonsa, talonsa, televisionsa, tietokoneensa, vaimonsa ja koirassa. Kukaan ei ole enää turvassa. Me haluamme turvata teidät maailman kaikilta vapautusarmeijoilta, jotka ajelehtivat päämäärättöön nälkäisinä vuorilta vuorille. Me haluamme pelastaa teidät kiinalaisilta, jotka lentävät nauraminen lorikäärmeineen poikki taivaankannen kuin kytevät radioaktiiviset komeetat. Me haluamme pelastaa teidät palestiinalaisilta, jotka makaavat kuin käärmeet Siinain hiekassa hiekanjyviä pureskellen. Me haluamme pelastaa teidät meksikolaisilta sisseiltä, jotka peijaten nostattamilla hiekkamyrskyillään peruuttavat aika ajoin kaikki aika-ajot. Me haluamme pelastaa teidät arabeilta, jotka eivät juo viskiä ja kaljaa, joiden kuivilta huulilta ei irtoa ainuttakaan rehellistä tavua. Me haluamme pelastaa teidät afrikkalaisilta, jotka jatsilla ja kansalla ja vuudulla istuttavat sinuun pahan kateellisen sieluja kahmivan hengen. Me haluamme pelastaa teidät persialaisilta, jotka vainoharhaisesti hautavat Allahan mustaa kultaa, ikään kuin maata voisi omistaa. Meillä on tarjota teille kevyitä aseita ja raskaita aseita. Meillä on tarjota teille sarjatulta ja salamasotaa. Meillä on tarjota teille liekinheittimeen ja savua sylkeviä soihtuja. Miehen laskuvarjojakelijyksikkö on tilattavissa syntymäpäiville, häihin sekä pienimuotoisiin levottomuuksiin hintaan 300 000 euroa tunti. Jääkädellä on maataisteluvarustus näyttöpäätteinen ja yönäkösensoreineen. Panssarivaunuprikaatin ajamme paikalle 3 päivässä vähintään 2 viikkoa vaativiin tapahtumiin. M1 ja 2 vaunussa on 4 hengen miehistö, 120 millin tykki, savuheittimet, ilmastointi, lämmitys ja MTV. F-15 Eagle hävittäjälaivueen toimitamme puolen tunnin varoitusajalla minne tahansa maailmassa. Kone nousee 30 kilometrin korkeuteen alle 4 minuutissa. Sen rinnalla teidän antiikkinen Horneton uppolokki. Entä kone, jota voi kieputtaa, joka nousee pystysuoraan ylös, joka osaa niiata ja pokata. Harri ja Raave 8 on pääskysen ja Sudenkoinen on risteytys. Belgiassa lentäjät käyvät perjantaisin flirttailemassa Brysselin latinalaisille huorille näillä koneilla. Onnenomia lentonäytöksiin, rantajuhliin ja rockfestivaaleille. Mikäli haluatte käytännössä näkymättömän koneen, on meillä tämäkin tarjolla. Rynnäkkökone F-117A näkyy tutkassa yhtä suurena kuin sorsa. Sopii erityisesti hyvin tiheään asutettujen kohteiden pommitukseen. Entä asiakkaan tarpeen mukaan räätälöidyt ohjusiskut ja pommitukset?
P2 Spirit-pommittaja maksaa teille 1 250 000 euroa lähtö ja se kykenee lentämään minne tahansa Venäjän aroilla. Spiritiin voimme lastata 18 000 tavallista tai ydinpommia. Koneella on praktiikkaa Kosovosta ja Irakista, mutta asiakkaan oletetaan itse vakuuttavan kaluston. Vuokraamme myös ohjuksia. Suoraan tiskiltä meillä on saatavissa Tomahawk, joka lentää 1600 kilometriä sahanteellä tyyppisesti maanpintaa seuraten. Mikäli tarvitaan todella pitkän matkan lentoa, niin meidän Trident T5 ohjuksemme lentää yli 12 000 kilometrin päässä olevaan kohteeseen alle 100 metrin osumatarkkuudella. Ja minä sanon, 100 metriä kyllä riittää. Sitten meillä on mainio EMP-pommi, joka synnyttää vahvan sähkömagneettisen pulssin ja hajottaa kaikki sähkölaitteet kuin väkevä salamanisku. Aika paha. Tietokoneet, radiot, kahvinkeittimet mykistyvät ja silti ihmiset jäävät eloon pyörimään neuvottomina pimeässä keskiajassaan. Äänipuolella meillä on saatavana akustisia generaattoreja, joilla tuotetaan infraääniä, niin matalia taajuuksia, että näkö sumenee, oksettaa, kouristaa ja viimein motoriset liikkeet sekoavat. Volyymiä jos lisätään, niin metalli väsyy, japanilaiset autot sulavat ja raha-automaatit sylkevät rahansa lattialle. Tämä kalusto soveltuu erityisesti kansallisiin levottomuuksiin ja mielenilmaisutyyppisiin tapahtumiin. Historian haurauttamiseksi olemme kehittäneet hologrammisen AAVE-armeijan, jolla voimme tehdä valehyökkäyksiä Saharaan, Kopiin ja Siinaille ilman, että ainuttakaan ihmishenkeä vaarannetaan. Tehtyjen kokeiden mukaan viholliset ryhtyvät sotimaan toisiaan vastaan, kamelit pillastuvat ja pappismiehet siteeraavat jälleen profeettoja. Ylijäämävarastomme on luku sinänsä. Muodista poistetut lentotukialukset puoleen hintaan. Vietomen veteraanikoneet P52 4 panttomeihin jopa 70% netto. Sukellusveneitä kaikissa kokoluokissa romuraudan hinnalla. ...1900-luvun sodissa yli puolet uudesta oli siviilejä. 1900-luvun sodissa yli puolet uhreista oli siviilejä. 1900-luvun sodissa yli puolet uhreista oli siviilejä. Kuunnelkaa jumalten koiskintaa. Kuunnelkaa jumalten koiskintaa. Kuunnelkaa jumalten kuiskintaa.